vanhan ruman hauen blue. Iloisessa seurassa aika rientää. Viimeinen ehdokkaamme, Vapisuttaja. Saako esitellä varsin vastenmielisen ja vaarallisen varaanin vastikään vankilasta vapautetun Vandan? Vapisuttajan! Antakaa hänelle kättä! Näyttää sillä kyllä olevan jo omakin käsi. Ei iti huumorisivilliä. Panimme rakennuksenkin raunioiksi. Hyvä fiilis. Se rakennus oli sattumoisin uusi pääkonttorini. Se oli huonosti rakennettu, Urpo. Voisit kiittää mua. Nyt riitti jo niin joutava länkytys. Anna mulle toimintaohjeet. Toimintaohjeet, parahin vapisuttajani. Hanki tuhotoosa ja sen jälkeen nitistä ne pahuksen maanvaivat. Moottoripyörähiiret. Vai prätkähiiret? Näyttää varsinaisilta morteilta. Tästä tulee varmasti hauskaa. Mainiota. Vautsi, täällä on paljon tuliteriunelmia. Me ei tultu tänne piknikille, Vinski. Muistakaa luuserit, että vihollista ei saa pelätä, mutta minua pitää pelätä. Meidän pitää olla hiljaa, ettei kukaan hoksaa, että me ollaan täällä. Pouvi on posessi. Noin aukeasta muskahasta ja vapisuttaa se aukee. No ei tää ehkä oo mikään piknikki, mut kyllä tää silti hyvin viihtyy. Hei, taidettiin saada seuraa. Sit meidänkin täytyy olla seurallisia. Jep, julistan asenäyttelyn avatuksi. Jetsulle, ja kyllä meilläkin on näytettävää. Hoidelkaa noin hemmetä hamstereita. Ei ole päris alukas. Revin irti niitä hännät ja putsaan niillä hampaani. Arvoisat vieraat, asia on vihkiytynyt. Tuomaristomme on antanut minulle tuloksen, joten pitemmittä puheitta. Voittaja on Lalli L-leipäjuusto. Tietenkin. Mitä? En tiedä mitä voi sanoa, paitsi että olen syvästi liikuttunut. Odottakaa, pyydän! Pistä poika hyvä perustelu tai me terminoin sut. Tämän valloittavan erimielisyyden johdosta lahjoittanen tämän bonuspalkinnon kaikkien yhteiseen ilonpitoon. Taivas kuinka nautin kanan. Eetsikö se meitä, Löyhkälasse? Luulit sä, että me lähdettäis moikkaamatta vai? Me ollaan sonnustauduttu, siistiydytty ja tultiin seurusteleen. Prätkisten tyyliin. Kelmit ketoveikat on. Aika heiluttaa häntä. Tapahtaa ne! Ootteko kaverit laskenut vähän leijoimaan? Et oo. Hei tänne! Laskekaa tähänkin suuntaan! Hei! Älkää unohtako pikku mulkvistiä! Juu, taksi! Arvaa kuka? Yhden hengen menopaluu tollo, äläkä pihtaa polttoainetta! Teille on varattu paikat punaisena pikajunassa. Terve meno! Hei, taas Tampereelle! Hyvät naiset ja herrat! Riitasen on poistunut rakennuksesta. Hehe, me ollaan kuokkavierailun kunkkuja!
Juhu! Mä haluun, että mut muistetaan! Taidettiin tehdä lähtemätön vaikutus. Ja ei kun... Hanat auki! Mitä sanoitkaan? Toivomusko? Kyllä, ilomielin. Kun keikalla olet taas. Oi, ainakin rakennukseni säästyi. Ja jäihän minulle tämä eksoottinen asekokoelmakin. Outoa. Nämä tikittävät taitavatkin olla marssilaisia hiirigranaatteja. Luonnollisesti täydellinen päätös muistorikkaalle illalle.